SOS Lapsi kyllä tarjoaa lastensuojelupalveluita erilaisiin tilanteisiin, eli on perinteistä pitkäaikassijoitusta, sitten on avohuollon palveluita ja nykypäivänä yhä enemmän perhetyötä. Ja tulevaisuudessa tullaan yhä enemmän painottumaan ennaltaehkäisevään työhön ja perhetyöhön. Lasten ja nuorten arki koostuu ihan tavallisesta arkielämästä, eli käydään koulua tai eskarissa, riippuu minkä ikäinen on. Ja normaalia kotielämää ja iltaisin erilaisia harrastuksia ihan sen mukaan, että mitkä ne omat vahvuudet ja kiinnostus on. Tällaiset tapahtumat on nuorille monestakin näkökulmasta hyvin tarpeellisia ja hyviä, että ensinnäkin päästään siitä arjesta irti ja päästään tutustumaan uusiin paikkoihin, mitkä Laajavuoressa moni ei ollut käynyt koskaan. Tutustutaan uusiin ihmisiin, erilaisiin tilanteisiin ja myös nimenomaan sosiaalisesti nämä on hyvin tärkeitä, että täältä saattaa löytää myös uusia kavereita aina. No meillä pääosin perheet elää, meillä on kolme sijaisperhettä, ne elää ihan tavallista koulu- ja päiväkotiarkea ja kotiarkea, mutta Tampereen kylä, kun on aika uusi kylä, niin meillä on jonkun verran ollut jotain toimintaa, mutta ei mitenkään liikaa. Että pääosin siellä Tampereella oman kylän kesken touhuillaan, vähän järjestetään harrastustoimintaa koululaisille ja pienemmillekin jotain. Ihan perusperhearkea perheet elää. Tämmöiset tapahtumat on oikein mukava lisä ja varsinkin kun niitä ei ihan joka välissä ole, niin kyllä niihin aina lähtiöitä riittää ja innokkaita porukkaa. Nämä on kuitenkin semmoista ekstraa, mitä ei ihan siinä perusarjessa niin kuin joka päivä tehdä, niin ihan mahtavia mahdollisuuksia. No me ollaan lasten ja nuorten kanssa tänään touhuttu hyvin paljon, että ollaan otettu konttauskilpailuja, pulkkakisoja, lasketeltu, ajettu minimoottorikelkoilla, ajettu täällä Nasulla ylös ja alas sitä ruskotunturia. Me ollaan pidetty lounastaukoa ja kahvipaussia ja kaikkea semmoista sopivassa suhteessa, että näyttää, että lapsilla on ollut tosi hauskaa ja ne on nauttinut meiningistä, että jokainen on voinut tehdä vähän mieltymysten mukaan, lasketella tai pulkkailla sitä enemmän, mutta kaikki pääsi oikeastaan kokeilemaan kaikkea, että meillä on ollut tosi kiva päivä. Niin paljon kaikkea ohjelmaa ja just pääsi koittaa laskettelua. Jotkut ei ollut ennen laskenut ollenkaan. Osa oli enemmänkin. Niin varmaan se, että pääsi testailemaan uusia juttuja ja sit sai tehdä just sitä, mitä halusi. Mitä ei ollut pakko tehdä. Mutta aika innokkaasti kaikki kyllä sit lähti ihan kaikkeen mukaan. Ja luulen, että kokonaisuutena varmaan oli hieno päivä. Kun näkee, että lapset nauttii ja tykkää näistä hommista, niin tekee mieli tulla näihin aina mukaan, kun pyydetään. Ja tää on niinku, tuntuu, että tää on vähän semmonen mun juttu, että pääsee antaa takaisin sitä fiilistä, mitä urheilu on tuonut omaa elämää ja onnistumisen tunteita ja iloa. Ja, sitten tietenkin se vastuullisuus, että voi kantaa myöskin oman vastuunsa yhteiskunnassa ja pystyy auttamaan muita, eikä ainoastaan ole vaan se itsekäs yksilöurheilija. Onhan ne tosi merkittäviä ja tärkeitä, että onhan lapsillakin se arki melko samanlaista, että on se koulukuvio ja sitten voi olla päivähoitokuvio ja ne harrastukset ja kotikuviot, että onhan nämä tosi tärkeitä. Ja se, mitä itse ainakin tosiaan, mitä me on sanonut jo tässä useamman kerran, että lapset näkee, että aikuisetkin on mukana, että yhdessä tehdään, niin se on tosi tärkeää minun mielestä. Ainakin minusta tuntuu, että lapset myös nauttii sitä tosi paljon. Mä uskon, että kun me lähdetään tästä vihantiin, niin kaikki aika suurin osa porukasta nukahtaa. Että se on varmaan aika suuri todennäköisyys, mutta varmasti puhutaan vielä tämän viikon ja ensi viikonkin aikana ja varmasti ehkä pidemmällekin tässä, että kyllä mieleenpainuva päivä on ollut.